Kutina. Hei, ensinnäkin jostain syystä mun musiikit on mennyt ihan vitun kovalle tässä. Oo, keko on vitu sininen. Ja meidän questi on eliminate target. Tää on se, missä me ollaan hyviä. Oo, mä oon katolla. Oo, mä löysin targetia. What? Mä murhasin ja targetin. Siis radon. Se targetti on. Oh, mitä vittua? Target eliminated, let's go! Nobody saw nothing. Mitä vittua? Hullu 360 murha. Ua, mä tipuin tänne alas. Tää tappaa mut. Aistava mut. Hyppää sinne! Ei! No, ihan sama. Miten täällä on vaan ruumi tää meidän spawnis? Mutta vitus... Mitä vitus tää on näin vitusti ruumi meidän spawnis? Ei tässä se mihin spawnattiin tätä toinen kolppa. Okei. Okay. Spawnattiin sinne toiselle kolppiin. Mä olin ihan vitu hyvä assasi. Aa. Tää on ihan paras. Mm. Ei siltikään olla saatu mitään näistä. Mm. Identiteettiin mä ostaa alas. Mä ollaan masteroitu tää peli melkein. Jep. Mm.